Kurkka taas vähän. Tää on kyllä taas niin turha laava, että... Suljetaan sitä tosta. Rautaa! Oo, mun hakkuhan jo 398 lyönnin päästä. No voi ei! Miu hakkuhan jo kuule 189. Jes, kaksi rautaa taas. Rupesan näitä mineraaleja löytymään. Siis rautaa sun muuta. Miks mä tukin tässä, että on valon lähde? Se olis valon lähde, no joo. Se on hyvä mennä. Nyt lagaa! Siis... Jansson, mitä sä teet? Ei mitään, mainaan vaan. No mietin vaan, että kun mulla rupes lagimaan ja se johtuu tosta serveristä. Ei ole mun ongelma. Eihän se sulla lagaa, mut miulla lagaa ihan hulluna. Välillä. Mä löysin muuten joen. Okei. Laavasta. Okei. Oi stäkki rautaa kohta ailaavi. Niin joo. Sillä X-reillä sillä vetelet. Niin vetelenkin. Haluatko kuvia? Van. Vanhammer puhuma. Pitää vissiin pistää syyt kuvaamaan sitä miniruutua, että saa selville, että se käytä mitä X-reitä sanoo. Joo, tää on varmaan tylsää tää mainaus, kun X-reitä on taustalla, mutta... Ei kai se mitään. No sit mä en jaksa ruveta editoimaan mitä pikkukuva. Siinä on se pieni juttu. Niin, mutta mä kuvaan omalle kanavalle. Joo, katsotaan mitä katsojat sanoo. Katsojen päätös, sanotaan näin. Et haluavatko he, että Jansson kuvaa Juissin Let's Playt? Kultaakin löytyy. Juissin ja Janskin. Alkuperäiset Juissin Let's Playtä. Mitä uutta Janskin ja Juissin? Sä oot vieraana vaan. Pitkäaikas vieras. Mä en tyydy olla vieraana. Kyllä, sä oot pitkäaikas vieras. Sulla on oma kanava, omat Let's Playt siellä, mutta sä oot vieraana vaan täällä aina. Mä en suostu siihen. Ei, suostut. Enää suostu. Mä sovin sopimukseni irti. Ei meillä ole mitään sopimusta. On. Mikä sopimus meillä on? Mä saan 30% sun tuloista. Mistä lähtien? Eilisestä. Kuis humalas mä oon taas ollutkaan? Niin, sä myönsit kaiken. Nyt se on videollakin tässä. Mut siis, kun mä en muista tollaista, sulla pitää olla todisteet. No, toisen äskeinen sanasi on todiste. Tää? Ei mikään. Me ikinä suostus tollasen. Ei oo niin tapahtunut. En ole vieras, olen vaan jäsen. No okei, sä olet mukana tässä. Mut sä et yes. Kuvaa. Kuvaanhan minä. Mä et kuvaa. No hyi sua, mä lähden pois. Mä et lähde, mut sä et kuvaa. Ilkeä ihminen. Kieltäis mä sit... Saaks mäkin kieltä sit kuvaakseen, jos me pelataan joskus kahdestaan jotain? Saat. Okei, eli ensi kerralla kun pelataan vaikka Postalia, niin mä kiellän sulta kuvauksen. Kiellä vaan. Tai jos me pelataan Wildemin kanssa jotain haastekarttaa, voiko mä silloinkin kieltä? Et. Miksi? Koska se on Wildemin video. No, ei periaatteessa, jos me pelataan vain näiden kanssaan, niin jos minä laitan aloitteen siihen. Mut jos sä et hostaa serveri, niin sä et voi sanoa, että mä en saa kuvat. Miksi ne? Timanttia! No just ton takia! Nyt löytyy muuten paljon. Mulla on invita koble. Mulla on 15 timanttia. Ja mun invio tää on koble. Oh fuck, vois kääntyä takaisinpäin, koska me varmaan lopetellaan joskus tässä. Ei kyllä olla lopettamassa. Me kuvataan nyt oikeesti monta tuntia korvaukseksi siitä, että mä jouduin poistamaan vissiin 3 tuntia Let's Play. No joo, jos sä jaksas nyt yhden valvon, niin kaikki on hyvin. No eihän mulla olis ku huomenna äidinkielen koe pitäis siihen lukea, mut... Paskat, mä sain lukematta 7. Mä lukin jos vähän eri asia. Ei oo. Joo. Äidinkielo on helppoa. Niin, mä en vaan tajua miksi mä saan enkokokeesta parempaa kuin äikäkokeesta. No, mulla se on vähän toista päin. Osaanko mä tältä enää nyt takasi? Mua on pakko juosta takasi. Miks? Mulla ei ollu crafting tableen puuta ja mut loppu pikit.
Ois mulla tone pikki, mut... Mä oon ollut käyttää sellaista ruskaa. No, mä käyn samalla hakee vähän ruokaa. Enää aukku 5 porkkanaa ruokana, niin... Tai mä teen vaan tällaisen Janskin hätäsuunnitelman ja mä kaivan itteni ylös täältä. Mistä vielä? Tuonne. Kohta kuulaa eeppinen karjasu. Se on nimittäin joko gravelia, sändiä tai laavaa, joka se tulee niskaan. Mä oon hukannut itseni tänne mun kaivokseen. Tämä mun kittely ei ollutkaan ihan järviisas asia. No ei. Nyt mulla on enää 4 porkkanaa. Voi kettu. Onneksi mulla on tää kultaa, koska mä saan tehtyä nyt tähän junarada. 47 blokseja pääsen ylöspäin. Tän on itse asiassa 200 blokseja pääsen kutakuinkin ylöspäin. Tää? Ettei sikäli mikäli hätää. 200 blokkia. Niin pääsen ylöspäin kaivamaan. Jaa. Että ei sinänsä hätää oo missään. Että kyllä mä täältä ylös pääsen. Jos sä pysyt elossa, koska sieltä voi tulla oikeesti graveliin iska. Mä kaivan ne gravelit sitten pois ja mä teen tällaiset portaat, niin ei mulla silloin tuu. Jaa, no portaat on nynnyjä tohu. No nyt ois tullutkin. Noni, haha, sä oisit kuollut, ha. No niin, nyt mulla on 18 porkkanaa ruokana. Ei on enemmän. 24, 22 porkkanaa ruokana. Nam. Lakialoite on tehty, että pakkoruotsi saadaan koulusta pois, ja se on allekirjoittanut yli 20 000 henkilöä. Yes. Koska mulla on 24 ruotsista, mä en jaksas niitä enää. Mä vähän niinku mokasin noin ruotsikurssit tässä, että... Ruotsi on muutenkin niin perseistä, että... Vaan hirveä kieli! Niin on, mihin sitä edes tarvitsee? Ja inte vilja taala svenska! Sit kun meidän enkuopeekin on sellainen, eivä ruotsi opi on sellainen natsi, että huhhuh. Onne. No tehdäänpä nyt tosta vähän rautajuttuja ja... keksejä ruuaks, niin sit pärjätä. Vai mitä sanot, Janssu? Keksejä ruokana, niin silloin ei voi käydä mitään. Noin, 40 keksiä. Näillä on hirveen vähän ruoka-arvoa, mutta nää on alpaa ruokaa. Ja se ruoka kyllä kuluu nopeasti. Jussi, mä näen sut! Mua pelottaa. Mä oon täällä maan alla. Nyt hajos hakku, onneksi mulla on tää toinen tässä. Missä sä oot? Maan alla kaivamassa sua kohti. Et kaiva mun talolle. Mulla on piilotettuja asioita mun talolle, ne ei saa kaivaa. Oh, rautaa tossa taas. Mä oon rakentanut tota kuolleen hautausmaan päälle, ei kannata tulla tänne. Jussi selittää taas omia. Silti muuten kuulostaakin. Tuosta muuttuu. Nugetti. Otetaan tuolta kultaa, eiku vettä. Nyt on Jussi jo tosi sekaisin. Mä vettä rupeen selittämään kultana. Ja jos niinku henkäs on kallis, niin sinun en kaivas läpi mistään minun lattiasta. Nyt se vissiin meni johon. En mennyt. Voi harmi. Joo. Taas niinku vähän lisää redstone-blokkeja. 16 redstone-blokkia. Eiks mulla ollutkaan niitä ennestä? Mulla ei ollut niitä ennestä. Ja niin, järin viisas tää mun keikaus täällä taas. Joo, josko mä kaivan vaan itseni ylös. Mä oon tässä kaivoksessa nyt etellä mobeja aivan hulluna ja... melkein tuollaisen Endermaninkin kidutin itselleni perään ja... Onks toi, ei se villa? Okei, nyt se suuttu.
Ah, now you're going to die. You look at an Enderman and now you're going to die. Anteeksi, Jussi on väsynyt päivä. Jussi selittää omia. Hei, se Enderman kuoli, huh. No voi harmi. Endermanit on kato mun kavereita. Ai! Kuka raveli tuli niskaan, huh. Yes, kuole. Miksi sä haluat kuolla? Mä haluan. Kuolla minun kiva. Miksi sä haluat aiheuttaa mulle kuolemaa? En mä tiedä, koska sä löytät enemmän timanttia kuin minä. Ja mä oon vihannut sulle sen takia. Huonoin syy ikinä! 85 bloksia pääsee ylöspäin. Sillä on pakko selvitä. Tai muuten mä lähden hakkaa itteeni käsillä ylöspäin. No niin, se on hieno. No sellaistakin on joutunut tekemään. Itekin. Mä vaan oon tehnyt sitä netherissä. Sinua keksit, niin ne kuluu nopeasti tuo niistä saatu ruoka. Onneksi ne onkin mun hätää ruokaa vaan. 36. Mihin mun toinen rautapäkki tuon? No ne nyt on 70 FPS. Frapsi, älä sekoa. Nyt tulee dirttiä sen verran, että mä epäilisin, mä oon maan pinnalla kohta. Hyvä. Pääsen ren... Mä löysin Spavnerin! Hyvä. Mikä Spavner? Tää on... Zombi Spavner! Mä saan XP farmi. Korjaus, minä saan. Ei. Minäkin korjaan sitä. Joo joo, paitsi että kun mä en aio tehdä tästä XP farmia, se on se pieni juttu. Mikset? Mä voin tehdä. En mie. Mä en halua tähän... Siis kun tää on ihan keskellä mun käytävää. Mä en halua tähän XP farmiin. Mä tuhoon tämän. Mä otan vaan lootit ja tuhoon tämän. Et katsellaan sit joku muu kerta. Ei mitään hyödyllistä! Zombi! Ei mitään hyödyllistä. Niin turhaa luuttia! Mitä? Redstone, buketteja ja koko beissejä. Kahdessa. Noin 15 timan. Mitä mä niille väsäisin? Yleensä näissä on sentään niinku luuttiin jotain timanttia tai kultaa, mutta ei. Juissi kun löytää ensimmäisen spavnerin, niin eihän sinne laita mitään hyödyllistä. Saakeli. Aika harvoin käy noin, että tulee vaan suoraan tohon, missä mä kaivan. Joo, kato spavneri. Emeraldia! Nyt mä voin sanoa, että ekat emeraldit. Nice. Emeraldia. Tää on tää, kun mä löydän emeraldia niinku... Lähden etsiä timanttia ja löydän emeraldia. Tunnen oloni voittajaksi. Tadadadaa, mulla on emeraldia. Se on sun talous on aika eksoottinen. Se ei oo eksoottinen, se on loistava ja se on iso. Me muuten hetken vaan tuijotin sitä ja sit mä mietin, onks tuo emeraldi? Ai 15 XP. Siis leveli. Vitu vesi. En mä kyllä halua ottaa tätä vettä poiskaan, koska nuo zombit tulee silloin ikävästi päälle. Fuck it. Antaa tulla vaan zombit, niin on valmiina. Älkää tulko, please. Antaa tulla vaan. Haluun nuo lapikset takaisin. Saisinko? Kiitos. On niin pienellä nää Minecraftia, että se on hyvin häiritsevä. Yes. Lapista yli stäkki. Onko? Oh, mulla on yli stäkki lapista. Mitäs sieltä vitussa noin paljon? Lapista, jaa, mä haluun emeraldia ajattelen. Ei nyt ihan kuitenkaan, jos mä yhden emeraldin löysin.
Ei tuolla onko Simpsons, vois mennä kattoo. Et oo tosissas. No en niin, mä oon nähny ne kaikki jaksot. Et oo uusimman tuotanto. Mä oon kattonu neki. Et oo tuotantokauden 24. Olen. Et oo. Miten niin en? Ei niitä tullu 24 vuotta. Täh. Mun mielestä se on kyllä 24 kaus tullu jo. Onko? Ainakin internetin ihmeellisestä maailmasta. Okei, okay, sit mitä? Se ei telkkarista oo tullu vielä, mutta se on tullut kyllä jo niinku julkaistu. Mm. Kai. En mä muista kuinka monta kautta mä oon kattonut. Mä oon kattonut siis kaikki mahdolliset kaudet. Sen mä voin sanoa. TV:stä mä oon kattonut kaikki. Joo. Mulla meni hermose, kun niitä ei tullut telkkarista, niin mä sitten vaan... Mulla on niitä muutama boksillinen tuolla. DVD:llä. Ei oo valittamista. Tykkään kattoa Simpsonet. Se on laatuohjelma. Se on laatu viidettä, kun on tylsää. Tai jos on kipeä. Silloin on kiva kattoa Simpsonet. Mitä? Ei parempaa tekemistä, kuin on kipeä. No, mä istun yleensä koneella ja katon TV:ltä Simpsonet. Ongelma on vaan sit, kun mä muistan kaikki jaksot ulkoa. Mulla on yksi emeralli. 1,5 stackia lapista, 16 ironia, 6 mostonea ja kilo muuta roskaa. Ja laavaa. Laavaa ei tiennyt. Mä oon varautunut. Mun piti ottaa sitä talteen, mutta mä olin, toimin nopeammin kuin mä ehdin ajattelemaan. Taas. Ei, jes, siellä sitä on taas. Laava. Onks mä muuten ainoa, joka ei pidä laavasta? Taidapa olla. Mä oon vaan hirvetä materiaali. Tai ei siinä muuta oo mitään vikaa, mutta se on kuuma ja se laskee FPS. No kato moi! Mene pois! Kyllä, puhun laavalle. Tuu vesi hävis. Kiitos, se olikin vaan tuo väärä puketti. Oh, come on! I haven't found any diamonds. Kyllä niitä sitten täältä aikanaan tulee. Lapista. Oh, fuck. Kohta mulla on 2 stackia Lapista, kun tätä nimittäin tulee täältä koko aika. Mä tein vaihtaa suunnitelmaa, mutta ainakin tehdä lapislattia. Se voisi olla mahdollinen. Vähän näitä creepereitä mun talon luo hakata. Joo, no, se on viisautta. Sitten kun posahtaa, niin... Huhhuh. Oli taas lähellä. Mitä sä teet muuten? Niinku, sä et oo enää kaivoksessa vai? Joo. Pitäisikö me vähän, kohta vähän ajan päästä lopetella tätä episoodia? Niinku tätä kuvausepisoodia. Joo. Mut ei vielä. Mä haluun lopettaa vielä. Endermani tappaa mua. Mä en haluu lopettaa vielä. Joo, ei. Mullakin on vähän probleemaa tässä. Mä oon kaivannut kuvasta 500 blokkia kotoa. Enderman, ootpa se tyhmä. Ei oo timanteista kuulunut kyllä miuosalle mitään. Vielä timantilla ei kauheasti juhlita. Ja inventori täynnä roina. Missä teläs nytte? Rautaa! V
Itse asiassa me löydetään strongholdi. Mm. Se voisi olla tulevaisuuden haave tässä näin. No niinhän se onkin, mutta me tarvitaan... Enderpearlejä löysin justin yhden. Tarvitaan niitä enderpearlejä ja niitä plaserodeja niin miljoona. Näit luutin 3 miekka, niin sit rupeis sujumaan se homma. Mm. Sitten aavikolle vaan hillumaan vesisateisena yön. Rupee löytyy endermäne. No ei se vesisade on niinkään kiva, mutta... Siis aavikolla on. No ei oo. Siis jos sä oot aavikolla, niin niitä endermänejä on silloin ihan älyttömästi siellä. Niin joo, mutta se vesisade, ne pomppii paikasta toiseen 24/7. Ei pomppi silloin, jos sä oot aavikolla. Eikö muka? Ei, aavikolla ei sada. Ai niin, perkele. Sä oot ääliä. En oo. Et ookaan, sä oot vähän hidas. Mä oon suola vissiin. Eikö tää taitaa olla viidakko? Jop, tää on viidakko. Mulla oli tikku jo 32 miljoonaa tuossa. Mä löysin luola, mut mä haluun mennä sinne. Mikset? No kun se on pimeä. Ja mä en tiedä mikä siellä mua odottaa. Siis kuoleman lisäksi. Laavaakin siellä on. Eli sä löysit aavikon? En. Kun luolan. Ahaa. Mä oon siis kaivoksessa. Ahaa. En mä tiedä, mistä nyt niin sait käsitykset, että mä oon aavikolle, että... En mä. Jansson, käyt sä vähän hitaalla tänään? Ei, kun mulla on aivovaurio tässä. Näin tuli eilen, kun mä törmäsin siihen lautaan ja mun pää aivo sairaankin peijä. Mä oisit törmännyt lautaan, no sen huomaa. Ihan mulla soi puhelin. Upea soittoääni muuten. Pien hetki, vastaan puhelimen. Se kuulosti ihan fastballin siltä laululta. No niin, jatketaan. Porukat päätti, että nyt on tärkeitä asiaa. Jaa, mitäs asiaa? No ei mitään ihmeellistä. Niin, nyt kun sä noin vanha, niin sä joudut muuttaa pois. Joo. Tollaista asiaa kuitenkin. Yyy, mulla vissiin kaatui Minecraft. Ei kaatunut. Jääty vaan aika ihanasti. Kultaa, mä haluan. Haluan. Me haluun tuo kullan, kukaan ei saa estää minua. Tää lähtee päitä. No muuten... Oi rautaa! Jula lagaa. Teksää taas jotain siellä, joka aiheuttaa servulle lagia. Tai rasitusta. Jos jukeboksella levyn kuuntelu aiheuttaa, niin... No, sehän vahingoittaa servua, se tuhoaa koko servu, räjähtää kohtaan mun kone. Sitä mäkin vähän ajattelin. No ei, ei sen pitäisi kyllä lagittaa. Mä tiedän mikä nyt sitten lagittaa. Varmaan täällä on jotain, varmaan 10 spawneri vierkäsillä. Koska lagaa ihan uskomattomasti. Vaikka FPS on korkealle, minulla lagaa silti. FPS on yli 9000. Ei tuolla vissiin laavaakaan. Mä löysin kukkiaa, jee! Jansson on kukkapoika. Joo, piti kerätä tää mun kasvi. Timanttia! Viimein! Hyvä, säkin löysit. Yks! Mä haluun vaan paitani. Mulla on inventori kaikilliseks ihan täynnä. Mulla ei mahu mitään inviä enää.